Eli täällä Amuusen haastattelussa näyttelijä Janne Hyytiäinen, Toivon tuolla puolen elokuvan pressinäytöksessä, ja sä esität elokuvassa Nyrhistä, niin mitä voit kertoa tästä roolista? No, rooli tietysti näin suurin ohjaaja Joakim Kaurismaan elokuvassa on aina niin kuin mieltä ylentävä näyttelijä, ja on hyvin harva, joka pääsee tekemään ylipäänsä. Tämä on neljäs Akin kanssa tehty elokuvaa. Ja on ollut tosi kiva päästä näyttelemään tämmöistä vähän komediallisempaa roolia. Tämä on ollut tosi hauskaa ja minusta se oli äärettömän hienosti niin luonehdittu ja kiteytetty Akilta tämä just, että Nyrhisellä on äiti. Ja hän on ehkä ihminen, joka taidolta ei ole ihan miselle tasolla, mutta tahdoltaan. Mä olin koko kuvausten ajan hyvin liikuttunut siitä, että sain olla mukana, ja sitten tietysti äärettömän kiitollinen tästä mahdollisuudesta. Joo, no tuossa yleisen pressin puolella paljastettiin, että Ilkka Koivula naureskeli paljon kuvauspaikalla, mutta sä oot kivikasvo kuulema. Pitääkö paikkansa? Ei todellakaan pidä paikkansa. Tää Ilkka on se kivikasvo, joka ei huumoria ymmärrä lähestulkoon ollenkaan. Ja ehkä minä olen se huumorivei tuosta porukasta. Kyllä se näinpä menee. Mutta tuossa en viittinyt Ilkalta tästä mattoa jalkoja olla. Okei. No sitten Kaurismäki tunnetaan luottonäyttelijöistä, joihin sutkin tällä hetkellä luetaan. Niin millainen ihmissuhde sulla on Akin kanssa kulisseissa? Hyvin kaverillinen. Akihan on herrasmies viimeiseen päälle. Hyvin tämmöinen tavallinen. Se on oikeastaan niin kuin vähän kuin auton korjaamista, että kaikki tietää oikeastaan, miten nämä tulupat tästä vaihdetaan, ja sitten pannaan öljyt ja näin. Ja se on hyvin simppeliä. Vähän niin kuin tepoillaan sitä. Ei kai se poikkea siitä. Okay. Ja Aki on sitten tietysti tämä myymälä vastaava siellä. Okei. Okay. Hommat hoitaa. Hyvä vastaus. No, mennään sitten myös muihin aiheisiin. Sä oot tehnyt paljon teatteria, elokuvia, TV-sarjoja. Jos saisit valita, niin tekisitkö näistä jatkuvasti vain yhtä, vai mitä eri mediat sulle antaa? No, sanotaan, että kyllä sitä tällä jäljellä ehkä vähän on laiskistunut. Ja toki tietysti tämmöinen elokuva aina, niin kyllä se näyttelijä itsetuntoa hivelee tavalla tai toisella. Toki kun ikä tulee enemmän, niin osaa niin kuin suhteuttaa asioita ja laittaa ne oikeaan niin kuin tärkeysjärjestykseen. Mutta kyllä mä sanoisin kuitenkin, että ehkä elokuva TV olisi tosi kiva, koska sitten sen lopputuloksen voi itse katsoa, mutta sitten kun sä teet teatteria ilta toisensa jälkeen ja oot joku kolmas vasemmalta, niin miten sinä enää katot? Että kyllä se aika äkkiä leipäännyttää se teatterin tekeminen. Ja sanotaan, että tällä hetkellä mä en nyt kyllä kaipaa sinne teatterilla varmaan. Joo, no sit sä oot myös opettanut näyttelemistä, niin kertoisitko tästä hieman? Joo, mä opiskelen teatterikorkeakoulussa pedagogiikkaa tälläkin hetkellä ja opetan tuolla Pohjois-Karjalan ammattiopisto Niittylahti teatterin rajarikossa opiskelijoita. Ja aika monen ammattinäyttelijän polkuhan menee sillä tavalla, että ensin kiivaasti harrastetaan, käydään ehkä kolkuttelemassa teatterikorkeakoulun ovia, ne avautuu tai eivät. Ja sitten päätetään, että lähdetäänpä johonkin vähän tutkimaan tätä asiaa enemmän ja tullaan kansanopistoon ja sinne näyttelijätuen linjalle. Ja sieltä voi sitten saada jotain niin kuin oppia siihen olemiseen. Et siellä ainakin me pysähdytään niin kuin 9 kuukaudeksi tutkimaan sitä, että mitä se on. Ja kyllä pyrin niin kuin itse opettamaan kaiken, mitä näyttelemisessä tiedän. Joo, no mitä mennyttä roolia sä muistelet nykyisin eniten lämmöllä? Onko joku, joka nousee esiin? Kyllä noin Raila Leppäkosken lähestulkoon kaikki pulpahtelee niin kuin näin ammatillisesti tässäkin elokuvassa hänen niin kuin, työnsä ja tapansa ohjata ja näin. Niin, ja hänhän niin kuin teki minusta näyttelijän teatterikorkeakoulussa, että tämmöiset kaikki, niin kyllä ne siellä jossain on, että kaihoisesti muistelen niitä aikoja. Myös Pasi Lampala on Amerikan Buffalo, joka oli ensimmäinen
Teachin rooli siinä oli erittäin mielipainoa. Jännitti kauheasti, mutta onnistuin jopa hetkittäin nauttimaan työntöstä. No, mitä projekteja sulla on seuraavaksi näköpiirissä? Onko sulla jotain? Seuraavaksi, tiedätkö, aluevaltaan semmoisen asian, että joudun pakosta ohjaamaan, koska ohjaamaan elokuvaa siis. Koska ohjaaja Markku Pölönen on toisessa tehtävissä ja mulla on lankisi tämä ohjaajan rooli sitten tuolla opistolla, että ohjaan elokuvaa, jossa itse asiassa Aki Valaisi ja Olli Varja on meillä valaisemassa. Otettiin sen verran niinku tämmöistä taustatukea ja kättä pitempää täältä. Näin. Päätettiin tehdä Sian ranskaksi se elokuva. Oho, okei. Okay. Väitetään, että Outokumpu on Provence. Okei. Okay. Tuleeko se ulos joskus? Onko se ihan... Kyllä se tulee ulos. Se tulee keväällä 17 ainakin Tapiossa Joensuussa ulos. Ja sitten mä uskon, että luulen, että Andorran ja tuonne Dubrovnikkiin on sen verran hyvät kontaktit. Voisi olla, että täälläkin olisi mahdollista näyttää. Lyhäri, 15 minuuttia. Okei. No sitten loppuun kysyisin, että millaisten elokuvien ystäville suosittelisit tätä Toivon tuolla puolen elokuvaa? No mä suosittelisin semmoisille elokuvan ystäville, jotka nimenomaan tulevat katsomaan elokuvaa. Eivätkä niin kuin jotain populistista viihdettä, vaan että nyt täytyy muistaa, että nyt ollaan tekemisissä elokuvan kanssa, elokuvan taiteen muodon kanssa. Ja tää on kyllä elokuva, jonka äärelle on hieno pysähtyä ja nauttia siitä. Siinä on huumoria ja vaarallisia tilanteita ja jännitystä ja ehkä ripaus kauhuakin. Okei, allekirjoitan, oikein hieno elokuva minunkin mielestä. Kiva. Kiitos oikein paljon haastattelusta. Kiitos.